Kilauta kelloa. Terve kettuset ja tervetuloa kuulkaa avaamaan LTT Screwdriveria. Siinä katon Linus Tech Tips. Ja tää on tämmönen mikä tuli postissa tossa ihan just. Mä ajattelin, että mä en oo pitkä aikaa tehnyt tämmöstä unboxing-videoa. Tiedättekö, mä oon oikeesti unboxing-kanavakin. Multa löytyy vaikka kuinka monta unboxing-videota, ainakin 2 tai 3. Niin nyt on 4 sitten. Niin katon Linus Sebastian. Mä pahoillani tästä kuvaussetupista, ei oo mikään kauhean professional, mutta ehkä me selvitään tästä. Itse asiassa mä opin just käyttää tätä jalustaa paremmin, niin nyt ehkä sittenkin tää on. This is the screwdriver we always wanted. Pääpointtina tässä on se, että on paras ruuvimeisseli mitä on olemassa. Ja ihan vaan, koska tää oli fucking cool ja tätä on odotettu 4 vuotta. 4 vuota sitten eka kertaa, ne on mun mielestä eka kertaa alkanut puhua ennen tekee jotain tämmöistä ruuvimeisseliä. Niin pakkohan se oli tilata ja vielä kun niillä oli Black Shaft-versio, eli mustalla shaftilla, kattokaa mikä hieno kuviointi sielläkin on. Siellä näkyy kaavakuvaa tosta sisällä. Se näkyy hyvin heijastu, kun toi valo tohon noin, niin itse mikä paketti. Tää on väärinpäin täällä sisällä, vai avasit sen väärinpäin? Vai eikö tää ihan selkeästi näin päin pitää avata, kun teksti on noin päin, niin sitten tää on väärinpäin. No pikkuvikoja. Need additional bits, sit voitte skannailla, kuulkaa siitä. Voitte jättää hyvät revievit sinne, niin okei. Tässä on itse tämä. Toi on nämä tippunut tuolta tää. Siellä on varmaan ne itse, miten ne on bitsit, miksi niitä sanotaan? Päät, joo. Okei, tässä on paino. Joo, eli musta varsi, näitä oli vaan X määrä, ne on varmaan tällä hetkellä tosi loppu tai ihan kohta loppuu. Ne vaihto viime hetkellä tämän mustan varren alumiiniseen, koska ne koki, että kun tätä käyttää paljon, niitä kuluu pois sitä pinnota ja sitten se näyttää käytetyltä. Mutta koska kaikki oli sellainen, mutta kun mä haluan, että se näyttää käytetyltä, mä haluan mustaan, kun se on coolimpi, niin sitten niin ne päätti sitten tehdä sillä lailla, että okei, me tehdään näitä 1000 kappaletta tai jotain ja sitten kun ne on loppu, niin ne on loppu. Mutta mä päätin sitten ottaa tämmöisen, mä ajattelin, että mä otan tämmöisen specialin. Joo, eli käytännössä tää on ihan tämmönen kuuluu, ihana klak. Onpa muuten. Nyt mä saan itse kokea tämän ihanan äänen. Nopea ASMR ja nyt mä toivon, että oikeasti stereo-audio tää puhelimen äänitys, että oikeasti kuuluu vasen ja oikea korva. Joo, tosi kevyt tää takaisinpäin voima. Joo, että tää pystyy ihan parilla sormella liikuttaa takaisinpäin, ei tarvii mitään ihmeellistä voimaa, mutta sit se ei päästä toiseen suuntaan sitä. Tämä on tarkoitettu siihen, että pystyy tietokoneessa kaikkein niitä pienimpiäkin ruuveja ruuvaan kiinni, ilman että tarvii pitää sormilla paikallaan aina takaisinpäin. Ettei käy sillä, että kun sä takaisinpäin koetat, niin sit se vaan rullaa 2 eri suuntaan. Sitten tässä on hyvin vahva magneetti päässä, että se mikä onkaan ruuvauspää ei lähde irti. Ja tämän takia niin on täällä tämmönen, mihin pystyy nuo päät pistämään. Ja tässä olisi päin. Mä ajattelin, että täällä on päät sisällä, kun tää on näin painava, mutta ei, täällä on tilaa vielä. Jästä sentään. No, jotta ne sai tarpeeksi vahvan siitä voimasta, joka pitää ne paikallaan, niin niitä piti tehdä kompromissi. Kompromissi on se, että näistä tehtiin paljon lyhyempiä. Normaalistihan toi 2 kertaa pitempi tää osa, mikä menee tonne sisällä. Vitsi, on hyvä työkaluja arvostelemaan, kun mä en tiedä näitä termejä. Mutta koska se on lyhyempi, niin toi magneetti voi olla isompi. Ja tää voima, mikä pitää sitä paikallaan, on paljon suurempi. Se on siinä se idea. Katsotaan, mitä kaikkea täältä löytyy. Liikkuuko nää? Oi, kato, kyllä ne vähän liikkuu. Siinä on kaksi tollasta erillistä. Periaatteessa tuohon voi pistää niitä pitempiäkin, mutta sitten se vie 2 slottia. Et sitten ei mahdu niin monta. Pitääkö tää liikkuu? Onko tää ihan normaalia? Mä en ihan varma. Tää oli kallis. No. Vähän suurempaa heliksiä. Sitten normikokosta tollaista isoa heliksiä. Pistää ne vaikka ton viereen. Noin. Ei mitenkään vaikeeta. Katsotaan. No siellä on toi magneetti. Magnetisoituu päähän magneetin. Jos sulla on magneetti magneetissa ja sitten se on hyvin vahva. Ei päästä helposti irti. Ja hyödyllistä silloin, kun menee jonnekin tonne tietokoneen sisälle tippuu joku 1 ruuvi ja sit sä oot sellainen miten mä saan tän pois täältä. Sitten katsotaan. Sitten siellä on ne talttapäit. Siellä on pieni. Sitten on keskisuuri. Ja sitten suuri. Eli 3 kokoa. Voinko mä vaan lätätä ne tohon? Mä koitan jotenkin pujottaa ne, mutta näin mä voin vaan lätätä. Mä vähän kyllä pelkään, että miten noi kestää toi muovi tuolla. Toi on aika pientä toi. Kai ne sieltä ratkeaa sit jossain vaiheessa jotain. 6 kolopäätä. Ainakin 2 kokoa, 3 kokoa. Hui, melkein sohasin lattialle tän. 3 kokoa. Ja sit siellä on vielä 4 päätä.
2 kokoa. En ole kyllä neliöpäätä ikinä nähnyt, tai ainakin rekisteröinyt näkeväni. Missäköhän on neliöpää? Onkohan ne jossain Apple-laitteessa? Voi olla, että Apple tekee semmosia bullshit-moveja, että niiltä voi löytyä just joku tommonen neliöpää, mitä ei ole missään muualla. Noin, eli mitä? 12 kappaletta sinne meni. Taisi mennä. Sitten se on tuolla noin. Se on kiva avata. Aika kiva voima Ei avaudu vahingossa, sen verran siinä on jousta ja sit naps auki, naps kiinni. Tuommoinen niinku puolinen toi kahva, en mä tiedä välittyykö se tähän näin. 3 tollasta ulkonevaa osaa. Ja sitten tossa on tietty toi, mistä voi vaihtaa sitä. Oi, nice. Niin, siinä on tietysti oikealla, siinä on enemmän joku karva. Näin. Karvoja suoraan Kanadasta. Joo, okei. Ja sitten keskellä, se on molempia suuntiin. Pikkasen siellä on, kuuluu. Ihan pikkasen, sanotaan niinku 0,5 milliä släkkiä. Sitten toiseen suuntaan. Mut vitsi, tää on niinku todella löysä. Tää ei vaadi paljonkaan voimaa, että sen saa pyöriä ton takaisinpäin. Mut sit taas oikeaan suuntaan, niin tää on paremmat reviewajat on testannut, että tää vääntövoima, minkä tää kestää niinku tähän suuntaan, missä pitäisi vääntää, on ihan älytön. Siis menee ihan parhaimpien ruuvimeisseleiden luokkaan. Että tää on niinku yksi parhaista ruuvimeisseleistä, mitä voi saada koko maailmassa. Ja varsinkin, kun tää on tehty niinku tollasen tietokoneen kasaamiseen ja elektroniikkalaitteiden kasaamiseen, tässä on optimoitu just nää, että on mahdollisimman pieni tää takaisinpäin voima, mahdollisimman suuri eteenpäin voima, ja sitten just toi magneettiominaisuudet, niin tää on tehty siis elektroniikan kasaamiseen, niin siihen tää on yksi parhaista, ellei paras. Ja nyt mulla on tämmönen, tää on aika siistiä. Nyt mulla on hyvä ruuvimeisseli, tiiäks mulla on ollut semmonen vanha, missä on vaan semmonen kahva, ja sit siinä on semmonen käännettävä, tiiäks, että se koko varsi lähtee niinku pois sieltä sisältä ja sitten se kääntyy. se on niinku kaikkein huonoin ikinä. Et suosittelen kyllä, jos enempää käytätte jotain ruuvimeisseliä, niin hankkikaa hyvä, niin sitten se voi kestää teidän loppuelämä ja sitten voitte olla onnellisia. Sen sijaan, että hankitte jotain huonoja ja sitten käytätte sitä ja kärvistelette koko elämän. Ei täälläkään muuta ollut. Tää on paffia tai koko pakkaus, että tää on suoraan kierrätykseen. Ei, ihan nättiä sinänsä. Kiitos, että katsoitte mun unboxing-videon, missä mä vähän tarkastelin, että mitä täältä oikein tuli ja mitä tää pitää sisällä tämä koko laite. Pistäkää ihmeessä kommenttia, jos haluatte pistää kommenttia. Ja mennään näistä taas satunnaisen videon parissa satunnaiseen kuluttaa. Ja nyt se on sitten moro! Wow, pääsit tähän asti, eikä tuulasi taitavasti. Paina tykkäys, laita kommentti, tosta uusi video auki. Vielä kiitos memberi.